hain Lübeckerille kuva- ja mediataiteen puolelle, koska mä oon aina nuoresta asti ollut kiinnostunut taiteesta ja piirtämisestä, niin Lübecker oli se oiva valinta. Ja taiteen alassa mua kiehtoo se, että siinä saa niinku luoda sitä ja tehdä sitä, mitä itse haluaa, ja saa niinku käyttää sitä omaa luovuutta, ja sen luovuuden avulla saa niinku tuo esille sitä omaa, mitä haluaa tehdä, ja näyttää ihmisille. Opetus on ollut semmoinen, mikä on niinku ollut semmoinen, että se on jäänyt mieleen ja tulee käytettyä kaikessa, mitä tekee. Että se on se mieleen painuvin asia. Opintojen avulla mä oon onnistunut löytämään mun oman tyylin, mikä on enimmäkseen ihmisen anatomiaa ja ihmistunteita, kaikkea herkkyyttä ja semmoista, että mä käsittelen omia tunteita mun taiteen kautta ja miten mä niinku ilmaisen niitä. Neuvoksi mä voin antaa sen, että olkaa ihan rohkeasti omia itseänne ja tehkää mitä haluatte. Ei kannata kuunnella mitä toiset sanoo, että tekee sitä mitä itse tykkää tehdä ja miten tykkää tehdä. Että se on pääasia, että nauttii siitä taiteen tekemisestä ja omasta tekemisestä. Että sillä pääsee pitkälle. Hakekaa Lübeckerille!